No niin, rauhan tervehdys, ystävät. Tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Toinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku, ja siellä jää 19. Ja sitä lujempi on meille nyt profetaalinen sana, ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa teidän sydämissänne. Tarvitaan sitä kointähden koittamista ja lampua pimeässä. Silloin kun ahdinko, ja mä en tänä päivänä nyt semmoisen suurimpaan ahdinkoon Israelin historiassa, ja sieltä otan profetaalisen kuvauksen tälle päivää. Se on tilanne valitusvirsien kirjasta, ja me tutkitaan tätä valitusvirsien kirjaa tänä päivänä, ja sieltä semmoista profetaalista kuvaa tälle päivää. Ynnä semmoinen sanoma, minkä minä sain tässä, hiljattain, ystävä sinulle koeteltavaksi. Se sanoma meidän profetoimisemme on vajavaista, meidän täytyy sen takia koetella. Mutta tämmöinen otsikko tämmöisestä vaikeasta tilanteesta tässä ja miten pitkällä meidän ajassa olemmekaan menneet. Ja Miten kaukana ollaan enää Jumalan sanan totuuksista monistakaan kohtia. Me nähdään jo ihan, että ihan perustotuudet miehestä ja naisesta, että tytöstä ja pojasta alkavat hämärtymään. Ja myös seurakuntien kohdalla aletaan olemaan ihan hukassa, että mitä on usko, mitä on armo, mitä on evankeliumi, mikä on todella kristitty. Ja niin edelleen. Me näemme, että alamme olla rauniolla siitä, mitä jota joskus on ollut meidän Suomessa. Sionissa ja Suomen kansan keskuudessa. Charles Finney, joka oli suuri herätyssaarnaaja, hän on sanonut tällä lailla, että uskonnollista herätystä edeltää välttämättä rappio. Se tarkoittaa sitä, että ennen kuin tulee herätys, niin pitää ikään kuin olla suurimmissa orjuuden kahalleissa ja pimeydessä. Ennen kuin herätään Israelin kansan kohdalla, me näemme, että esimerkiksi Exoduksen tarinassa, käyvä juuri tällä tavalla. Ja mä kävin tässä hiljattain sitten ee, Körttimuseossa. Täältä löytyy, jos käyttää Lapualla, niin siellä on Körttimuseo. Ja minullahan se mielenkiinto siihen tietenkin tulee, koska on suvussa sarnaa ja miehiä ja sitten löytyy, tai mies, niin sitä kautta. Ja se minua puhutteli siinä sitten, kun mä tulin ulos sieltä, mä vähän ajattelinkin, että mikähän nyt tässä oli ajatus, että herra johdatti tänne Körttimuseoon käymään, että mikä tässä nyt oli ajatus. Ja näin mehän tiedän, että Körttiläisyyshän kuvaa semmoista, jos sanotaan, että toisella äärilaidalla on menestysteologia, ja jossa on täysi suruttomuus, niin sitten tällä toisella Körttiläisellä puolella ei sitä iloa löydetä ollenkaan sitten ikään kuin. Se aletaan nähdä jo pahana asiana ja sekin on hyvin sopii tähän teemaan, mutta se oli jännä, mä puhuin sitten talomiehen kanssa siellä, Körttimuseossa, ja hän oli itse körttiläinen sitten. Keskusteltiin hengellistä asioistakin siinä ja uskosta ja missä tilassa tänä päivänä esimerkiksi körttiläisyys on, mutta miten Suomessa muutenkin hengellinen tilanne on. Ja se oli jännä siinä lähtiessä, se talonmies sanoi jotakin, joka niin minulla meni tänne sisimpään, vähän syvemmällekin se ajatus. Hän sanoi, että on ollut erikoinen kesä. Ja hän totesi, että nytkin vaikka aurinko paistaa, niin on semmoinen kumma kylmyys. Ja tämä ruvesi minua puhuttelemaan, että se on erikoista kyllä, että vaikka Kristuksen aurinko tänäkin päivänä loistaa, niin on semmoinen erityinen kylmyys olemassa. Mä uskon, että sinä ymmärrät ystävä, mitä se tarkoittaa, mutta se kylmyys puhuttelu minua ja ruvesi herättelee minua sitten. Ja käännetään tuonne valitusvirsien kirjaan, niin me siellä aika paljon tällä erää ollaan. Ja mä otan sieltä määrättyjä paikkoja. Ja siellä löytyy tältä Jeremian kirjan jälkeen. se liittyy hyvin vahvasti Jeremian kirjan sanomaan kanssa, että se, ehkä joissakin raamatuissa on tämä valitusvirreet jatkona Jeremian kirjalle. Ja vaikka siinä ei kirjoittaja tule ilmi, niin monet ymmärtää, että tämä valitusvirreet on myös Jeremian kirjoittama. Eli tämä profeetta Jeremia. Jota kutsutaan myös ikään kuin itkeväksi profeetaksi siellä jaen neljä ensimmäisessä luvussa on semmoinen ensimmäinen näkökulma, mihin me tartutaan kiinni. Täällä sanotaan näin, että Sionin tiet surevat, sillä juhlille tulijoita ei ole. Kaikki sen portit ovat autioina, sen papit huokailevat, sen neitsyöt ovat murheissaan ja sillä itsellään on katkeramie. Ja tämä nähdään monessa, niin kuin meidän monet seurakunnat alkavat tyhjennämään. Ja nekin, johon on saatu lisää sakkia sitten, on näillä saatu mukaan olioita, mutta todellisia uudesti syntymistä tapahtuu erittäin arvoita että ihminen tulisi parannuksen teon kautta uskoon. Mutta tämä näkyy, niin alkaa portit olemaan auni, autioina Jumalan seurakunnassa. Ja tämä on se ensimmäinen merkki tuossa, kun me tutkitaan valitusvirsien maisemaa. Ja jatketaan siitä eteenpäin. Mulla on tässä muutamia paikkoja, mitä mä haluan käydä lävite. Ja erityisesti tällä toisessa luvussa on semmoinen katkelma, mihin mä haluan tarttua, koska se kuvaa sitten tuota rappiotilaa. Niin kuin tuossa alussa tämä luin tuon herätyssaarna ja Charles Finnin ajatuksen, että uskonnollista herätystä edeltää välttämättä rappiotilaa. Täytyy joutua huonoon tilaan. Ja täällä kuvataan tuota rappiotilaa ja täältä me näemme, että onko meidän yhteiskunnassa vielä näin pitkällä asiat vai missä asti me ollaan menossa. Ja täällä jae 7 sanoo toisessa luvussa valitusvirsiä tällä tavalla. Herra on hyljännyt alttarinsa, syössyt häväistykseen pyhäkkönsä, luovuttanut vihamiehen käteen palatsien muurit, he nostivat huudon Herran huoneessa, huudon kuin juhlapäivänä. Ja täällä kuvataan, että kuinka saattaa Jumalan seurakunnassa olla semmoinen tilanne, että Herra on sallinut semmoisen tilanteen, että hänen vihamiehensä on tunkeutunut sisään. Ja täällä sanotaan, että he nostivat huudon Herran huoneessa, huudon kuin juhlapäivänä. Toiset miehet, toiset naiset juulivat nyt siellä Herran huoneessa. Missä pitäisi Jumalan sanaa sarnata? Siellä on muuta sarnaa. Ja tämä oli semmoinen ensimmäinen, joka minun pysäytti. Ja tätähän me nähdään, että. Voidaan niin kuin kahdella linjalla nähdä. Se toinen linja, joka luopuu Jumalan sanasta, on tämä teologia, joka ehkä tuolla isomman kirkon puolella on se pääasiallinen ongelma. Ja sitten tällä toisella puolella, vapaissa suunnissa, tämä äärikarismaattisuus, joka lisää Jumalan sanaan ja menee näihin ilmestyksien puolelle. Nämä Jumalan vihamiehet, jotka ei kumpikaan pysy Jumalan sanassa, nämä ovat päässeet sisälle ja Herra on sallin. Herra on sallinnut ja tähän ajatukseen meidän pitää tarttua. Sillä valitusvirret on siitä erikoinen, että se ei tunnista ollenkaan tässä e, tätä Baabelia, joka on tullut sinne. Ei niinkään puhuta täällä Baabelissa, täällä valitusvirssissä. Oliko niin, että joku, kun minä tätä tutkin, että sitä ei mainita kertaakaan, että kuka se vihollinen on, vaan sen sijaan nähdään, että se on Herra, joka tämä on sallinut. Niin kuin tässä sanotaan, Herra on hyljännyt alttarinsa. Ja tämä on meille suuri hätäaihe. Että onko niin, että itse kaikki valtios jumala onkin, joka taistelee meitä vastaan tässä kaiken keskellä. No se oli se ensimmäinen äh, tämä toinen ajatus tuossa. Ja jatketaan tuosta jakesta kahdeksan. Edelleen toinen luku valitusversia. Herra oli päättänyt turmella Sionin muuri. Ja muurit, jotka suojelee meitä, sehän on totuus, että me pysymme Jumalan sanan totuudessa, niin se suojelee meitä Kristuksen armossa. Hän jännitti mittanuoran, ei pidättänyt kättänsä hävittämästä, saattoi murheeseen varustukset ja muurit. Ne yhdessä murtui, nääntyivät. Ja semmoinen toinen paikka, ja kun me mietitään mitä muurit tekee, niin nehän estää, ettei vihollinen tuu sisään. Ja minäkin olen puhunut paljon näistä eksytyksistä ja näistä asioista, jotka virtaa Jumalan seurakuntaa sisälle. Ja meidän täytyy nähdä, että se tulee sisälle sen takia, kun Jumala on ottanut muuri ylös. Jumala ei ole pitänyt niitä meidän muureja kasassa. Ja siinä on meillä suuri itsetutkiskelun paikka tässä kaiken keskellä. Ja kymmenen, mennään tuohon edeltävään lukuun. Valitusvirssi ensimmäinen luku ja jäi kymmenen. Vielä tarkemmin kuvaa tuossa. Täällä sanotaan näin, vihollinen levitti kätensä kaikkia sen kalleuksia kohtaan. Tiedätkö, ne suurimmat evankeliumiaarteet viedään pois Jumalan valtakunnassa. Kun varas tulee, niin se ottaa ensimmäisenä sen, mikä on kaikista tärkeintä, pyhintä, parasta. Se menee ensimmäisenä lapset, avioliitto ja sitten evankeliumin julistus. Nämä pilataan, koska nämä on niitä välttämättömiä meidän tulevaisuuden kannalta. Menemättä nuihin yksityisesti nuihin asioihin. Niin sen täytyy nähdä, siis Jerusalemin, niin sen täytyy nähdä, kuinka pakanat tunkeutuvat sen pyhäkköön. Ne, jotka sinä oli kieltänyt tulemasta sinun seurakuntaasi. Ne, miten ei ole saanut tulla ensinkään seurakuntaan. Ne ei olisi seurakunnan jäseniä, jos sanotaan Kristuksen ruumis siihen uudesti synnyttä. Nämä ei olisi uudesti syntyneitä. Nyt ne tunkeutuu sisälle ja ne saarnaa siellä valhetta petosta. Herra on sallinut tämmöisen koetuksen. Jatketaan tuosta toista luvusta ja ö, yhdeksän. Sen portit ovat vajonneet maahan. Hän poistia ja särki sen salvat. Sen kuninkaa, ja, ja tuo liittyy tuohon edeltävään asiaan. Meillä ei ole nyt portteja ollenkaan. Tiedätkö, että kuka tahansa saa astella sisään ja ulos. Paitsi se, jos jollakin sattuisi olemaan Jumalan sana, niin tiedätkö, että semmoiset kyllä ristiinnaulitaan. Tässäkin tulee mieleen yksi vanha hellun tai saarna, joka koki hiljattain vähän tämän tyyppisiä tapahtumia täällä eräässä Etelä-Pohjanmaan hellun seurakunnassa. Mutta sitten kaikki muut virtaukset kyllä käy, kunhan eivät vaan pysy Jumalan sanassa, eivätkä julista parannusta. Ja se on erikoista, että me on tultu semmoiseen aikaan, että ainoa synti, mitä ihminen saattaa tehdä, on se, että hän arvostelee tai nuhtelee. Ja kuinka me voidaan julistaa evankeliumia, jos evankeliumi on parannuksen julistamista? Se on pahennus. Ilman pahennusta, ilman loukkaantumista me ei voida julistaa evankeliumia. Ja me joudutaan maksaa siitä yhä enemmän hintaa, että me julistetaan synti synniksi ja vanhurskaus, Me julistetaan, että muslimit, hindut, pakanat, ateistit, ne ei pääse taivaaseen. Niillä ei ole ilman Kristusta, ei ole mitään toivoa on vaan ihan kaikki sen kadotuksen odotus. Samoin kaikki synnintekijät, olipa sitten näitä homoja, murhaajia, valehteleita, petoksia, mitä tahansa, niin heillä ei ole pääsyä. Mutta tästä on jostakin syystä luovuttu. Mutta tässä, ja se johtuu tästä, niin kuin tässä sanotaan ja 9. sen kuningas ja ruhtinaat ovat pakanain seassa. Lakia ei ole, eivätkä sen profeetat saa näkyä herralta. Tiedätkö, että profeetaalinen julistus, joka murtautuisi tähän päivään, että Jumalan sanasta otettaisiin ja laitettaisiin tähän päivään, että miten se sopii tähän päivään, se puuttuu lähes täysin. Ja toinen asia, joka koskettaisi meitä, itse kutakin, ja sitten lakia ei ole. Laki on otettu pois kokonaan. Jumalan sana, sitä lakia, jos ei ole, niin ei tarvita evankeliumia. Koska ne tarvitaan ne toiset. Se on totta, että kristitty ei ole lain alla. Hän on armo alla. Mutta kristityksi ei voi tulla, jos se ei kohtaa lakia ja tulee syntiseksi. Laki on välttämätön siinä kohdalla, että me tulemme syntiseksi. Ja tämä tulee puuttumaan tässä tilassa. Ja tuosta vielä. Mennään neljänteen lukuun seuraavana. Mutta tuosta, joo, tuosta. Kun sanotaan, että sen kuningas ja ruhtinaat ovat pakanain seassa, huomaatteko monet semmoiset piispat tai sitten pastorit tai johtajat tai miksi niitä sanotaan, mutta tämä hengellinen kerma, sitten nämä suuret teologit, niin ne ovat pakanoiden keskuudessa. Se oikein nauttivat siitä, että kun ihmiset hurraavat ja kiittävät heitä. Ja niin kuin Jeesus sanoi variseuksista, että kaikki tekonsa he tekevät, että ihmiset heitä katselisivat jos me emme ole armo alla, niin me ruemme tuomaan sitä kerskausta silloin. Koska Raamattu sanoi, että me olemme pelastuneet uskon kautta armosta, emme tekojemme kautta, ettei kukaan kerskaisi. Mutta sitten kun sitä mennään pois armosta, mennään toisenlaiseen evankeliumiin, mennään tähän valheeseen, niin silloin tulee aina ihmisteot. Ja sehän sopii luonnolliselle ihmiselle, koska luonnollinen ihminen haluaa niitä omia tekoja, mutta sitten kun poistetaan lakikin, niin silloin aletaan olla semmoisessa ajatuksessa, että kaikki menee taivaaseen. Mutta niin kuin sanottua, niin menemme neljänteen lukuun ja käymme pikkusen sitten, tulemme takaisikin tuolta, mutta neljännessä luvussa, mä haluan lukea pienen katkelman tuolta jae 12 ja 13. Siellä kerrotaan, mitenkä tuota, niin tästä, tästä että mistä se loppuviime lähtee ja me ollaan tuntu aivan uskomattomaan tilanteeseen monella tavalla. Nimittäin täällä sanotaan neljäs luku valitusvirret. Eivät olisi uskoneet maan kuninkaat, ei maan asukkaista kenkään, että vihollinen ja vainomies hyökkää sisään Jerusalemin portteista. Ei olisi tullut kysymykseenkään vielä pari 30 vuotta semmoinen hullutus, että voi käydä niin, että Jumalan seurakunnassa julistetaan tämmöistä homoliittohommaa. Tai toisaalta, että on tämmöistä torontolaisuutta, jossa saarnaa ja rupia kesken puheensa kotkottaa kuin kanaa, koska hän on jonkun vieraan hengen vallassa. Ei jos tullut kysymykseenkään, ei olisi voinut ajatellakaan, että voiko näin käydä, mutta näin on päässyt käymään. Sen profeettain syntien tähden kävi näin. Tämä on se syy. Ne, joita jos pitää olla pasunana ja äänenä varoittaa ja kertoa Jumalan tahto, saarnata totuutta, he eivät ole tehneet sitä sen profeettain syntien tähden kävi näin. Sen pappien pahain tekojen tähden niiden, jotka siellä olivat vuodattaneet vanhurskaiden verta. Eli se oli jo kääntynyt siis se tilanne siellä Jumalan seurakunnassa, niin kuin Jeremia kuvaa sitä Israelin monesta kanssa, se oli jo kääntynyt siihen, että jos joku vanhurskautta ylläpiti, jos jollakin oli todella Jumalan sana ja totuus, niin hän oli se vainottu. Mutta sitten se, joka julisti valhetta, vahvisti pahain käsiä, niin tämä on se, joka oli esillä. Ja niinpä ne papiikki sitten, kun ne on mukana siellä, niin kuin tässä sanotaan, sen pappien pahojen tekojen tähden, oli se toinen syy ja se profeettaan syntien tähden. Eli ne, joten pitäisi julistaa ja pitää yllä vanhurskautta, niin ne ovatkin, jotka turmelevat sen. Ja sehän on aivan, aivan tuota niin hirviä ajatus, niin kun ajatellaan Suomen maassakin, että pappien pitäisi olla neukkaa suolana kansan keskellä, pitää vanhuskautta yllä, niin nämä papit on jumalattomampia, jumalattomampia kuin monet jumalattomat. Monet ei edes ymmärrä uskoasioista, he silti ymmärtävät, että on mies on mies, nainen on nainen. Niin nämä papit ei näytä ymmärtävän tätä. Suuressa viisaudessa on tyhmäksi tullut. Ja sitä näkyy myös täällä vapaissa suunnissa, niin kuin kirkon puolella tätä puolta, niin sitä näkyy myös vapaissa suunnissa. Ja siellä on ihan semmoinen, että miksi ei sanota suoraan nykyisiä asioita niin kuin on kirjoitettu. Miksi pitää semmoinen kaunopuheellisella, korupuheellisella rakentaa semmoisia valheita sitten tuota. Koska pelätään ihmistä. Ihmispeleko on tullut ja Herran peleko on kadonnut. Ei pelätä Herraa. Ei ole semmoinen vapina, että kun minäkin tässä puhun, että minä olen eränä päivänä vastuussa siitä, ystävä, mitä minä sinulle puhun tässä. Näin on joka saarnamiehen kohdalla, mutta näin on kaikkien uskovien kohdalla siinä omalla paikalla. Herra, eräänä päivänä punnihtee ne meidän teot. Kuinka se meni siinä? Se on totta, että me armosta ollaan pelastettu, mutta halutaanko me niin, että koko meidän elämä palaa niin kuin tulessa ja meillä ei ole mitään Herra, herra edessä sitten. Me olemme olleet tottelemattomia ja tottelemattomuudesta tulee kurjuus. Jos ihminen haluaa elää siunauksessa, niin meidän pitää olla kuuliaisia Jumalalle. Ei niin, että me jotakin lakikirjaa ruvetaan tätä käymään, mutta me pidämme rakkaudesta Herran käskyt. Mutta todella, niin kuin tässä nähdään, että miksi me nähdään Suomessa, että miksi tämmöistä tapahtuu, tai miksi seurakunnasta tapahtuu, se syy löytyy sieltä saarnatuolien takaa ensisijaisesti ja seurakunnasta. Menemme tuohon viidenteen lukuun. Ja sieltä tuotani pari katkelmaa sitten. Otetaan esimerkiksi tuo jae 2 ja 3 tuosta. Meidän perintöosaamme, valitusvirret 5, meidän perintöosaamme on siirtynyt vieraille, meidän talomme muukalaisille. Me olemme tulleet orvoiksi, isättömiksi, meidän äitimme ovat kuin leske. Tiedätkö, että tämä voidaan hengellisesti nähdä näin? Että monekin Jumalan seurakunnat, niin niitä ei enää tunnista samaksi kuin mitä ne on joskus ollut. Ne on ihan vieraan hengen ne on ihan vieras sanoma. Se ei kuulosta, ei kuulu hyvään paimene ääntä, ei karitsa verta, vere, ei kolkata veren ääntä kuulu. Siellä ei ole teurastettu karista keskiössä, siellä on joku toisenlainen sanoma. Ihan vieraalle joutuneet monet, monet seurakunnat, tämä on suuri suru. Ja sitten, että me olemme tulleet orvohtomaksi isättömiksi. Tiedätkö, on paljon semmoisia, mä tiedän, nuoria uskovaisiakin, niin heillä ei ole niin kuin hengellistä isää, tiedäkö. Mutta sitten taas tämä toinen puoli, että äitimme ovat kuin lesket. Ei ole hengellisiä lapsia, tiedäkö. Ei ole uudesti syntyneitä uskovia, jotka tulisi uskoa. Kyllä jotakin nuoria saahan lihanhajulla sinne sisälle, kun annetaan tarpeeksi sinne mehua ja keksiä, värivaloja ja rokkimusiikkia. Mutta sitten kun avataan raamattu, niin se viimeinenkin juoksee ovesta ulos. edelleen jatketaan viidennestä luvusta, jakeet 9-10. Meidän ihomme halkeilee kuin uuni nälän poltteiden takia. Naisia raiskataan sijansa neitsyitä Juudan kaupungeissa. Ruhtinata heidän kätensä hirttävät vanahinten kasvoja ei pidetä arvossa. Tiedätkö, ei pietä arvossa niitä vanahoja teitä, mikä meillä on ollut. Ne vanahat linjat. Tuossa mäkin hiljattain toin, oli keskustelua eräältä helluntaalaisten kanssa helluntai kirkkotoiminnasta ja toin tämmöisen vanhurskaan pyhän kuin Veikko Mannisen tekstejä esille. Niin aivan olaan koautuksella ja ruvettiin ja nauraan siinä, niin kuin teinitytöt ruvesivat räkäyttää nämä suuret teologit. Ja kuitenkin tämä Veikko Manninen, niin vanhurskas mies, joka otettiin pois. Vanahoja ei pietä arvossa. Ja tuossa tuo, mä otan tuosta jae yhdeksän vielä tuossa aikaisemmin. Eee, tuosta, henkemme kaupalla me noudamme leipämme väistää miekkaa erämaassa. Meidän ihomme halkeilee kuin uuni nälän poltteiden takia. Tiedätkö, että okei, niin hengen kaupalla saa mennä, että uskaltaakohan tuohon kokoukseen mennä, että minkälaista roskaa täällä on? Joutuu ihan miekkaa väistellen täällä kuivassa erämaassa, että missä on tervettä Jumalan sanaa julistusta. Ja sitten kun on nuorempiakin uskovia, niin kyllä minua, niin kuin, jos mä ajattelen esimerkiksi semmoista tilannetta, tai sinä voit ystävä ajatella sinä sinun oman kaupunkisi kohdalla tämä tilanne, että ajattele, että nyt tulisi uskoon

Mihinkä seurakuntaan sinä, sinä sinun kaupungissasi uskaltaisit nämä laskea, että sinä tiedät, että he saavat hyvää opetusta, että he kasvavat uskossa, etteivät he mene näihin me nähtiin nämä Patrick Tiainen ja kumppanit, tai etteivät he eksystä tänne liberaaliteologian puolelle. Laitatko sinä jonkun naispapin opettamiksi nämä, vai laitatko sinä jonkun e, torontolaisen hörhön opettamiksi nämä? Mihin sinä laitat nämä viisi henkilöä? mihin sinä voisit laskea heidät näin, että mene, menkää sinne, sinne, että siellä on hyvää ruokaa ja laskea niinkö käsistä. Olisiko tämä se iso syy, ettei herrakaan anna karitsoja hirviönä? Ettei ole sitä herätystä. Ei, ei herra halua synnyttää sinne ojaan semmosia, joista tulee pahimpia luopioita. Koska Raamattu sanoo antikristuksista, että meistä he ovat lähteneet. Tiedätkö, että jos antikristus nousee, se saattaa olla joku nuori helluntai-teologi tänä päivänä. Meistä he ovat lähteneet. Tämä on järkyttävä tilanne. Joutuu todella vaistelemaan miekkaa. Ja kun tässä kuvataan, että erämaassa. Väistäin miekkaa erämaassa. Tiedätkö, että on niin kuivaa sillä ja erämaa on se paikka, missä on skorpionia ja käärmeitä. Ja Jeesus kuvaa skorpionia ja käärmeitä vihollisen voimassa ja riivaajiksi. Ne etsivät niitä kuivia paikkoja. Niitä kuivia semmoisia, missä ei Jumalan sanan vesi ei saa liikkua. Missä ei henki liiku, missä sana ei liiku. Sinne ne menevät. Ja niin kuin Raamattu sanoo siinä, että kun se saastane henki lähtee asunnosta, niin mitä se te tekee? Se etsii kuivia paikkoja. Raamattu kansalle sanoo, että vedettömiä paikkoja. Se etsii semmoisia paikkoja, missä ei ole Jumalan sana. Kun on Jumalan huone ja sieltä otetaan Jumalan sana pois, se on sama kuin otettaisiin lukko pois ovesta. Ovet on auki, kaikki virtaukset pääsee, koska se ei ole enää vettä. Riivaajat ei halua mennä veteen. Ne etsii kuivia paikkoja erämaassa. Mutta kun sitä sanaa kylvyä ei ole siellä, niin silloin sinne tulee nämä, nämä riivaajat. Ja kyllä joutuu todella, niin kuin, mä tiedän, moniakin veliä ja sisaria mäkin kohdannut. Lähtenet esimerkiksi näistä torontolaista tai menestysteologista piireistä, ehkä jollakin liberaaliteologinenkin tausta, niin saa etsiä, että missä on semmoista hyvää Jumalan sanan opetusta siihen, että minä saisin ruokaa. Mistä minä saisin hyvää leipää sillä lailla säännöllistä Jumalan opetusta. Ja kyllä joutuu väistämään miekkaa eestä miekkaa sitten. Ja, sit, ja sitten jos joku meneekin seurakuntaan, niin käy niin kuin tässä. Tämä ei kuvaa ainoastaan maallista puolta, vaan tämä jää 11 vienessä luvussa. Naisia raiskataan Sionissa, neitsyitä Juudan kaupungeissa. Tuo Sioni on seurakunta tuossa. Ja no kaupungit voidaan nähdä sitten vaikka paikalle seurakunneksi. Naisia raiskataan. Siis jos joku tuleekin uskoon, niin se raiskataan sinne sisälle. Siitä tehdään helvetin lapsi kaksi kertaa pahemmin. Ja näitäkin tapauksia, ystävä, on. En nyt vihti nimeltä ruveta mainittamaan tähän yhteyteen. Ja sitten mitä kaikkia tästä seuraa, mistä sen näkee erityisesti, on täällä jae 16 tässä viimeisessä luvussa valitusvirsiä. Tästä tunnistaa kaikista parhaiten sen, että seurakunta on yhteiskunnassa mennyt luopumukseen ja että meidän yhteiskuntakin on luopunut. Sen näkee tästä jae 16 pudonnut on päästämme kruunu. Voi meitä, sillä me olemme syntiä tehneet. Tiedätkö, että kruunu on pudonnut? Tänä päivänä ei ole papeilla, ei pastoreilla, ei saarnailla, niillä ei ole minkäänlaista auktoriteettia tässä. Siis auktoriteetti puuttuu täysin. Ei kunnioita enää pätkääkään, vaan jos se suola katoaa, niin poljetaan maahan sen jälkeen semmoinen. Jos ei sitä suolaa ole siinä sanassa mukana, jos ei se pikkusen aiheutakin semmoista viiltämistä, niin poljetaan maahan sen kaltaiset. Ja me nähdään myös meidän yhteiskunta. Sille on käynyt ihan samalla, se on menettänyt kruununsa. EUsta on herrat, jotka sanoivat, että teen näin, teen noin, tuolla, tuossa. Tuossa te päätätte näin ja te menette tuohon, tuolla. Ei meillä ole enää kruunua Suomessa. Ei, me, ei meillä ole enää omaa johtoa. Meillä on vaan semmoisia narusta vedettäviä nukkeja, joita ohjaillaan jostakin muualta. Ei ole kruunua, ei ole auktoriteettia. Tiedätkö, että niitä vanhoja saarnaajia, kun kuuntelee, voi valtava, kun ne julistaa niin kuin se on, ne julistaa synni synniksi, ja siellä tulee Kristuksen armo niin kirkkaasti esille, että ei ole mitään muuta tietä taivaaseen kuin Jeesuksen kautta ainoastaan. Niin siellä nähdään, että he eivät saarnanneet niin kuin ne niin kirjanoppineet, vaan ne niin kuin ne, joilla on valta, auktoriteetti. Heillä oli kruunu päässä. Missä onkaan meidän kruunumme? Ja kun jotakin pitää sitten saarnata, niin valitusvirre 2.14 kertoo sitten, että no minkälaista sitten on tuotu esille. Valitusvirre 2.14. Profeettasi ovat sinulle nähneet petollisia äiteliä näkyjä. Eivät he ole paljastaneet sinun syntiäsi. Minkä takia se syntiöstä en paljastaa? niin, että he olisivat vaan kääntäneet sinun kohtalosi, vaan ovat nähneet sinulle petollisia, eksyttäväisiä ennustuksia. Tiedätkö, että jos joku meneekin synni hädässä jonnekin seurakuntaan, niin saattaa olla, että sitä tehdään käännynäinen, tai sitten julistetaan jotakin, että jos on lapsena kastettu, sä oot jo pelastunut, sun tarvii mitään välittää mistään. Tai toisella laidalla sitten julistetaan jotakin, jotakin oppia, että sun pitää saada nyt tämmöinen hengellinen virtauskokemus tai mennä johonkin tämmöiseen. Mutta eivät, avain on kadotettu, Jumalan sanan avain. Ei kukaan käänny pahoista teosta, vaan paremminkin vahvistetaan, kun eletään synnissä. Esimerkiksi semmoiset asiat, mistä rupeaa sarnaa Jumalan sanasta, kuin avioliitto, miehen ja naisen asema, niin nämä on jo semmoisia, että näistä ei kestä sarnat hiljattain tässä Facebookissakin vähän koettanut keskustella asiasta, on nousee kuohunta välittömästi. Ja kun sana on niin yksinkertaisesti selkeä tässäkin alueella, jos me ottaisimme sanan niin kuin se on kirjoitettu, niin se on aivan plankki, plankki selkeää tekstiä. Me vaan tehdään vaikeat sen takia, kun me halutaan totella sen. Mutta tässä, kun jotakin pitää sarnata, saarnata, niin täällä, että profeettasi ovat sinulle nähneet petollisia äiteliä näkyjä. Tuo äiteliä sana on tuossa vähän outo, ja kun minä sitä tutkin, niin mitä minulle se on oudo sana, niin se tarkoittaa niin kuin imelä näky. Tiedätkö, että se on, niin imelä, että voi sinä ruusun kukka, Jumala rakastaa sinua, tule lapseni tänne ja niin edelleen. Tämmöistä siirappista roskaa, jos ei ole mitään totuutta. Jeesus ei lässyttänyt kenellekään. Hän saarnasi, niin kuin se asia on. Ja silloin kun ihminen tuli synni niin Jeesus pystyi osoittamaan se armon. Semmoinen, missä on kirkkana se totuus, siellä on kirkkana myös armo. Yksi semmoinen todella kova saarnaaja oli Jonathan Edwardsi. Hänellä yksi Saarna on tämmöinen saarna, kun maailman tunnetuin saarna, että syntiset ihmiset vihastuneet Jumalan käsissä. Jos hän kuvaa, että me kävelemme ikään kuin heikkoja tämmöisiä pitkospuita pitkin yli tulisen kie, tämmöisen kuilun, jossa on helvetti allamme ja me emme tiedä mikä askel pettää. Niin valtavan kovaa tulista, tulikivistä saarnaa helvetistä ja tuomiosta ja synnistä. Ja samalla tämä mies oli kotona valtavan hyvä isä, valtavan rakastava isä. Siinä, missä synti tulee suureksi, siinä armo käy yleenpalttiseksi. Se, joka tuo kirkkaasti se, mikä on syntiä esille, siellä saattaa armokin olla esillä, koska hän on totuudellinen. Ja totuudessa me vain kohtaamme armon, koska totuus on Jeesus Kristus. Kiitos Herra. Mutta jollakin tavalla me on tultu semmoisen aikaan, että me pietään kaikkia tämmöisiä puheita ja asioita ja näitäkin kun avaa, niin me pidetään, että on satuja, tänä on tarinoita, miten ne meitä koskettaisiin. En mä tarvi kovin vakavasti ottaa. Mutta miettikää, miten raamatussa kävi, kun Israelin kanssa oli tämmöiseen luopumukseen meni. Niille tuli tuho. Jumala on sama tänään, eilen ja iankaikkisesti, mutta se valitettavasti on meidän ihmisten kohdalla. Ei meistäkään ole tullut yhtään parempaa. Kyllä me tarvitsee Kristuksen armoa tänäkin päivänä. Meidän tulee huutaa Herran puoleen näissä tilanteissa. Semmoinen yksi paikka, ja menemmekin tuohon Jeremian kirjaan tänne, yksi paikka sieltä, minkälaiseen aikaan me ollaan tultu. Ja tämä Jeremian kirjahan liittyy läheisesti tuohon valitusvirsiin. Mutta Jeremian kirja 18 ja 18, siellä lukee näin, ja mulle tuli jotenkin, kun minä luin tätä, niin minulle tuli vaan herrasen, koen, että herra nosti, että onko vuosi 2018 tämän suunta, niin ollaanko me menossa tämmöiseen tulevaisuutta kohti. Nimittäin täällä, täällä sitten sanotaan Jeremialle tällä lailla. Mutta he sanoivat, tulkaa, pitäkää me neuvoa Jeremia vastaan sillä ei laki lopu papilta, ei neuvo viisalta eikä sanaa profeetalta. Tulkaa, lyökäämme hänen kielellä, älkäämme kuunnelko lainkaan hänen puheitansa. Tehän tietoisesti se, että nyt ei oteta enää vastaan. Mennään niin paatuneeseen tilaan, ja minun on pahoin pelekkään, että nyt ollaan, aletaan mennä semmoiseen aikaan, aikaa kohti, että mennään todella vaikeaan aikaan, niin se johtuu tästä. Että kun Suomen maassakin on ollut näitä koetelkaa, kaikki seminaareja, harttolkkipuheita, toisaalta toisella puolella, tällä sanan puolella, täälläkin on ollut hyviä julistajia, jotka on tuonut totuutta esille Suomen maassa männä vuosina. Meillä on kylvetty valtavasti sanaa, mutta sitä ei ole otettu vastaan. Ja silloin se sana, jos ei se sana, sana saa sinua ystävä armahtaa, niin se sana tuomitsee sinut. Kun sana osoittaa sinut syylliseksi ja sen ettei parannusta, niin se sana tuomitsee sinut ja paaduttaa. Toiset, kun me julistamme totuutta, niin toiset muuttuu, toiset suuttuu. Se kaksteräinen miekka käy lävite, kunnes se uppuaa sinne syvälle sydämeen. Se koskettaa, se vie sille valinnan paikalle, että onko tämä täyttä valhetta ja humputtava, onko tämä täyttä totta. Jeesus on joko maailman paras huijari, tai hän on juuri sitä, mitä hän julistikin, olevansa Jumalan poika. Mutta ei mitään tältä väliltä. Hän on jopa jompaa kumpaa. Meidänkin tulisi olla joko kylmiä tai kuumia, eikä niitä penseitä välillä. Ja tuon Jeremian kirjan paikan, kun minä tutkia luin tässä hiljattain, niin siinä hetkessä minulle alkoi kumpuaan tämmöinen sana, ja tässä ystävä sinulle koeteltavaksi tuleviksi päiviksi. Tämä, mutta minäpä luen tämän, mitä minä sain Herralta. Herra antaa helteen, on kuin kuumaa hiekkaa autiomaa, sillä tämä kansa on rakentanut talonsa hiekalle ja maa alkaa halkeilla helteessä, niin että Herran helle lyö hajalle heidän pauhaavan laumansa. Tulee niin tilanteeseen, ruvetaan ratkeamisia, eee, no, kansa nousee kansaa vastaan ja talo taloa vastaan. Eee, tulee isoja ratkeamisia kuin railoja jäihin. Ja se talo hiekalla on kuin kamelin lanta, joka kypsyy Herran antamassa paahteessa. Se talo on ihmisten sydämet, jotka ovat saastaiset, ja ne paahtuvat kovassa helteessä, sillä he täyttävät sydämensä omilla jätöksillään ja omilla saavutuksillaan, jotka ovat Herran silmissä kuin lanta. Jouluna, kun tulisi olla ilo ja rauha, tuleekin olemaan ahdistus, pelko ja kauhu. Sillä kadulla ei kulje tuolloin lapset laumassa, vaan miehet sotaaseine. Herra poistaa tästä maasta ilon, joka on noussut epäjumalaksi. Ilo on kuin ehtyvä puro. Mitä enemmän he yrittävät ilotella, sitä vähemmän he siitä saavat sydämensä iloa. He kulkevat kuin ulisevat koirat talosta taloon ruokaa etsien, mutta edes kuivaa luuta he eivät löydä. Ääni kuuluu. Suruun minä kutsun, kutsun sittenkin, vaikka kansa tahtoo ilotella. Surun, paunan, äh, pauhinnan panen heidän päällensä kuin äh, suuren kuorman, jota he eivät voi laskea pois. Minä puristan, rutistan ja ruujon heitä minun kansani, että te itkisitte ja huutaisitte minun puoleeni. Missä ensiksi näette avautuvan kyynellähteet? Siellä te näette ensimmäiseksi avautuvan taivaiden ikkunat ja siunauksien sateet. Siunatut virvoituksen ajat Herran kasvoista tulee kääntyville, mutta helle ja ahdistus niille, jotka eivät käänny. Katso heidän kasvonsa todistaa heitä vastaan, sillä noina helteiden aikona heidän naamarinsa tippuvat ja tuskissaan kieltä purren. He pilikkaavat Jumalaansa, jotka, jota vannovat rakastavansa. Minun kansani, minun oma ruumini asetu eteeni kuin tuo Maria, ja niin teidänkin muisto ja perintö on kuin Maria sisaren, josta vieläkin luette ja joka rukouksin oli minun edessä. Niin teidänkin tekonne kirjoitetaan silloin muistokirjaan, kun ne nöyrytte minun edessäni kuuntelemaan minun ääntäni. Tule minun luokseni, kohtaan minut kammiossa morsiammeni, josta minä puhun, ja annan vastauksen sydämesi kysymykseen osoittain sinulle tien, jolla et enää kompastu. Löydä minut ja löydä elämä. Näin sanoo totinen Aamen, Herro ja Herra, joka oli ja joka on ja joka tuleva on, Israelin Messias ja Herrasi, joka on luonut taivaan ja maan. Poika, jonka isä lähetti sinulle henkensä kautta, tämän sanan tuomaan rohkaisuksi velilleni. Aamen. Ystävä, siellä missä on suuri hätä, siellä on myös suuret Jumalan mahdollisuudet. Sillä kun meidän mahdollisuudet loppuu, Herran mahdollisuudet alkaa. Me löydämme tämän myös valitusvirsien kirjasta, miten Herra ilmestyy kansansa keskelle. Kolmannesta luvusta jaesta jakeesta 21 mä luen katkelma eteenpäin. Tämän minä painan sydämeeni, sen tähden minä toivon. Pääsimme nyt siihen toivoon. Minä toivon. Toivoa on vielä. Herran armoa on, ette me ole aivan hävinneet, sillä hänen laupeutensa ei ole loppunut. Se on joka aamu uusi ja suuri on hänen uskollisuutensa. Minun osani on, sanoo minun sieluni, sen tähden, minun osani on Herra, sanoo minun sieluni, sen tähden minä panen toivoni häneen. Jeesuksessa Kristuksessa meillä on ystävä tänäkin päivänä toivo ja mahdollisuus. Hyvä on Herra häntä odottaville, sille sielulle, joka häntä etsi. Hyvä on hiljaisuudessa toivoa Herran apua. Apu tulee ylhäältä. Kiitos Herralle. Hyvä on miehelle, että kantaa iestä nuoruudessaan. Istukohan yksinä hiljaa, kun Herra on sen hänen päällensä pannut. Herra vie joitakin yksinäisyyttä ja hiljaisuutta ja Herran kasvoja eteen. Laskekoon suunsa tomuun, ehkä on vielä toivoa ojentako hän posken sille, joka häntä lyö, saakoon kyllälti hävästystä, sillä ei Herra hylkää iankaikkisesti. Vaan jos hän on murheelliseksi saattanut, hän osoittaa laupeutta suuressa armossaan, sillä ei hän sydämensä halusta vaivaa eikä murehduta ihmislapsi. Ei Jumala halua meitä murehuttaa, tiedätkö ystävä. Ei Jumala halua meitä tuhota, ei Jumala halua meitä muruttaa Hän haluaa, että me käännymme hänen puoleensa. Mutta valitettava usein se menee se suuren tuskan ja ahdistuksen kautta. Ystävä, minä tiedän, jos sinä olet tullut uskoon tai sinä et ole vielä tullut uskoon, ehkä Herra vetää sinua, niin sinä olet voinut joutua tämmöiseen suureen ahdistukseen. Minä muistan, ennen kuin minä meni, tuli uskoo, minun työpaikalla alkoi valtavat YT-neuvottelut. Minun selkä meni, minä en pystynyt istumaan, multa otettiin istuminen pois. Avioliitto mennäsi hajota ja minulla mennäsi ihan mennä elämä aivan umpikuja ja se oli lyhyen ajan sisällä, kun tämä kaikki onnettomuus vyöry päälle. Mutta kiitos Herralle, hän ilmestyi, tuli uusi alako, tuli uusi ihminen, tuli uudesti syntyminen Jeesuksen verihaavojen kautta kuolema on tuskallinen, mutta ensi on oltava kuolema ja sitten vasta elämä. Vielä yksi paikka valitusvirsistä. Ehkä kaksi paikkaa, mutta tämä yksi paikka ainakin kaksi ja toista luvusta jakee 18. No otetaan tuo neljännen luvu yksi paikka ensin vielä. Täällä nimittäin sanotaan näin. Neljä ja 20. Hän meidän elämän henkemme, Herran voideltu kuva, niin kuin ikään kuin kuva Kristuksesta, joutui vangiksi heidän kuoppiinsa. Hän, josta me olimme sanoneet, hänen varjossa me saamme elää pakana kansaiseassa. Tiedätkö, tässä on semmoinen kuva, aivan valtava kuva siitä, kun opetuslapset näkivät, kun Jeesus ristiin naulittiin. Kuoli ja haudattiin, niin kuin sanotaan. Ja heille tuo aika. Tuo muutamien päivien aika oli suuri ahdistuksen aika. Heille kaikki toivo oli mennyt. Messias, Jeesus Kristus, Jumalan poika, oli kuollut. Kaikki oli lopuus. Kaikki ne lupaukset, kaikki ne sydämen toiveet, kaikki ne ajatukset, ne näytti niin kuin olisi loppu tullut. Että tästä enää ole mitään mahdollisuutta. Jumala teki ihmeestä suurimman. Jumalan poika nousi kuolleista. Ja tänäkin päivänä hän elää. Jeesus elää tänäkin päivänä. Jeesus elää tänäkin päivänä. Me tarvitsemme ensin on oltava se ketsemane ja kolkata. Ja sitten tulee ylösnousemus ja helluntaipäivä. Ensin tulee se itku ja sitten ilo. Ensin kuolema ja sitten elämä. Kiitos Herralle. Ja mitä me voimme tehdä? Valitusvirret kaksi ja 18 ja 19. Ja tähän mä ystävä, sinua rohkaisi, jos sinä koet tai sinä olet rukouksen ihminen. Nimittäin tässä sanotaan tällä lailla. Heidän sydämensä huutaa Herran puoleen. Sinä tytär, Sionin muuri. Tiedätkö ystävä, sinä olet se muuri, joka voi estää niitä vihollisia tulemasta, niitä virtauksia, niitä saastaa, sitä likaa tulemasta Jumalan seurakuntaa. Tytär, Sionin muuri. Anna kyyneleesi virtaa, na vuotaa yötä päivää. Älä syö itsellesi lepoa, älkö silmäteräsi ummistuko. Nouse kohota valitushuuto yöllä, kun alkavat yövartiot. Anna sydämesi vuotaa kuin vesi Herran kasvojen edessä. Kohota kätesi häntä kohden pienten lastesi elämän puolesta, kun he nääntyvät nälkään kaikkien katujen kulun. Ystävä rukoillaan tähän hetkeen ja viedään Herralle tätä meidänkin tilaamme, että Herra armahtaisi. Kiitos rakas taivallinen Isä sinun armosta, mitä sinä pojassasi Jeesuksessa ja Kristuksessa osoittanut meitä kohtaan. Kiitos, että sinä et ole jättänyt meitä yksinä, vaan antanut pyhän henkesi Herra meidän kanssamme olemaan. Siunattu vapahtaja Herra Jeesus, me pyydämme armoa sinun kansallesi Suomelle meidän seurakunnille, meidän kirkolle. Herra, armahda Herra meitä. Anna vielä virvoituksen ajat tulla sinun kasvoista. Anna Herra se sade pisaran tulla Herra ja kostuttaa tämä maa. Anna kolkatalta tulla veripisaroita. Pese meidät Anna anteeksi meidän syntimme, sillä ne ovat suuret, Herra, niin kuin sinä kuulit, mitä me toimme tässä esille, mitä minä toin tässä esille, Herra. Sinä näet nämä kaikki, Herra. Ja anna anteeksi meidänkin pahat tekomme, mitä me olemme tehneet niin sanoen, teoin kuin ajatuksinkin ja tekemättä jättämisen. Armahda Herra kansaasi, tuo Herra siunauksia ja virvoituksia ja pelasta sielut. Ei meidän tähte, ei meidän nimen tähde, vaan sinun nimesi tähde, Herra Jeesus, jonka nimi on pilikattu nyt pakanoiden keskuudessa ja Suomenkin keskuudessa, Herra, monissa paikoissa. Herra, armahda, että sinun sanasi menestyisi. Virratko, Herra, sinun virta ja Herra, me tiedämme, että sinun henki on kuin padottu virta. Kyllä, Herra, sinulle on kaikki mahdollista. Sinä löydät, Herra, sen paikan, mistä sinä saat sen veden virtaamaan. Herra, Anna nuitte sateiden tulla ja pese tämä meidän maamme puhtaaksi. Pese meidän sydämen maaperää puhtaaksi kaikesta saastutuksesta, Herra. Tee Herra meistä astiota jaloa käyttöä varten. Tapahtuko, Isä, sinun tahtosi kaiken keskellä. Kunnia Jumalalle taiva ja maan luoja, Herra. Sillä sinä yksin olet meidän toivomme. Sinä olet, Herra, meidän uskomme kohde. Meillä ei, Herra, ole tässä ajassa, Herra, semmoista avun käsivartta, mihin me voisi tarttua. Me emme Egyptin käsivarteen halua tarttua, emme Baabelin, emme Assyrin, emme näihin epäjumalien käsivarsiin, vaan me haluamme tarttua, Isä, sinun käsivarteesi, jonka sinä osoitit Jeesuksen Kristuksen. Santoropata tapassi ratapassi, tapassi rakontoropos se. Halleluja, halleluja, kiitos Herralle. Halleluja, ystävä, minä koen sanoa, että Herra on sinulle puhunut jostakin asiasta tänä, tänä päivänä hyvin syvälle sydämeen ja sinä huomaat, että se jää se sana sinne sinun sisälle, sinä rupeat miettimään, sinä rupeat pureskelemaan ja siitä syntyy jotakin uutta sinun elämässäsi. Se on niin toivon siemen siellä tänä päivänä, minkä sinä olet saanut. Ehkä tästä minun puheen kautta, ehkä jollakin muulla tavalla, minä en sitä tiedä, mutta sen minä koen sanoa, että Herra on laittanut sinun sydämeesi toivon siemeniä tänä päivänä. Siihen sinunkin tilanteeseen, jos on epätoivonen, niin Jeesuksella, Kristuksella, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Herra Jeesus, sinä voit, Herra, tehdä suuria ihmeitä. Halleluja, taivaan ja maan Herra, me kiitämme sinua, että sinä olet, Herra, armahtanut, että me saan tänäkin päivänä olla uskossa. Se onkin suuri kiitos aihe, että tänäkin päivänä saa Jeesuksen verihaavoihin luottaen yksi usko ja yksi armon ja yksi Kristuksen kautta. Kunnia Jumalalle. Kiitos Jeesus. Aamen. Aamen. Ystävä, ole oikein siunattu ja taas ensi kertaa ja ensi kerralla, jos Herra suo niin minulla on aiheena sitten se toinen puoli, miten minä uskon, että Herra voi antaa ehkä herätyksen vielä tähän maahan. Minä olen sanan, mutta minä koettelen, pureskelen ja sitten ehkä ystävä tuon sinulle. Mutta siunaukse, oikein runsasta siunausta ja ensi kertaa ystävä. Moi moi.